No niin, se on jo tuloks täällä taas. Kun mä äsken katsoin ilaji, se on taas vähän niinku laskenut. Se on nyt 431. Huomaa, että Jonne on taas vauhista. Aina kun mä en näe mitään usein videoita tai lumeita, niin täytyy mun supata luulemaan, että minä olen lopettanut tupaamisen, mutta ei, en ole. Mä en näe siksi usein videoita, koska mä en keksi mitään aihetta tai niin videoita, mitä mä tekisin. Niin, en oo lopettanut lupaamista. Voitte hyvin tilata minut. Eikä mun supana. Koska mä halusin paljon enemmän tilaajia kuin videoita. Mulla on jotain videoita 1,2000 videoa. Kiitos teitä, kun ei tila. Niitä tulee niin harvoin, niitä tilaajilissa. Niin. Niin. Jonne on taas vauhissa. Näkee, kun ei oo videoita vähän aikaa tullut. Niin on uleva. Olen lopettanut tapaamisen. Mut niitä tulee ajallaan lisää videoita, kunhan vaan keksin. Mitä en tee, niin te ette voi päättää, et teenkö mä jatkuvasti videoita kuin Niilo. Niilo ei ota tuonne näille uutta videoita. Mä en oo sellainen. Mä jo annan videoiden kulua jo yhden viikon tai yksi päivä, niin sit taas tulee uutta videoita. Mä annan kulua uuteen videoon. On niinku silleen, et mä kulun näin paljon aikaa, et keksisin taas jotain uusi jännivideoita, niin ettein niinku tule turhaa sonna sen tänne YouTube-kanavalle. Välit olla jotain 1 minuutin, välit olla 0 minuuttia, välit olla jopa 11 minuuttia tai 10 minuuttia. Niin. Jos on paljon asiaa, niin nyt on pitkä video, niin. Mut joo, tykätkö niillä, että on kommentoja, moi. Tämä lumivalkoinen, kuin särkyneiden enkelten, kohta saat alkaa nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy, kohta särkyvää. No kato nyt. Eihän tätä kestä.